Tämä video tulee nyt vähän pari päivää myöhässä. Pepe oikeasti täytti 13 päivää eli viime sunnuntaina 2V, mutta YouTube kusi mun muroihin, joten mä oon joutunut selvittelemään niiden upload-bännejä tässä. Se on ollut hyvin hauskaa, mutta mä teen siitä videon tässä niin kuin tyyliin huomenna. Ja taas, niin kuin viime vuonnakin, Pepe saattaa huutaa tämän videon aikana enemmän kuin normaalisti, koska mä sanon sanan Pepe. Ja totta kai Pepe vastaa, kun se nimi sanotaan, niin kuin mitä vittua sä oletit. Mutta tässä on kuitenkin klippi videosta Pepe 1V. Okei, ootteko sä valmiina? No niin, yks. Joo! Ja nyt, kuten kuka tahansa vitun hyvä isä, mä aion näyttää teille vauvakuvia Pepeestä, 6/10. Ja tässä meillä on Pepe ennen kuin Pepe kuoriutui. Tässä meillä taas on Pepe sen jälkeen kun Pepe oli kuoriutunut, huhhuh. Tässä on Pepe jonkin aikaa myöhemmin. Tässä on taas Pepe jonkin aikaa myöhemmin ja se on ruvennut saamaan jo vihreitä höyheniä. Tässä on Pepe taas saanut melkein kaikki se höyhenet valmiiksi. Tässä on Pepe vähän myöhemmin, kun se on vähän kasvanut ja siitä on tullut isompi poika. Ja tässä on Pepe ylpeänä ekaa kertaa ulkona häkistä sen vanhempien kanssa, koska se oli silloin jo iso poika. Ja tässä on Pepe sinä päivänä, kun me haettiin se meille kotio. Ja tässä on taas Pepe ekaa kertaa, kun se uskalsi ulos se häkistää. Mutta sitten eräänä päivänä Pepen elämässä sattui hullu vitun mullistus, koska me tuotiin Pepelle kaveri ja ostettiin sille isompi häkki, mitä se ei tyylin kuukausien jälkeen käyttänyt enää. Ne ei ole legit ollut tuolla häkissä puoleen vuoteen. Mutta tää oli se hurja päivä, kun Pepen elämään ilmestyi nainen, josta Pepe nyt ei kauheasti silleen tykännyt aluksi, koska hei, se oli kilpailija isännän rakkaudesta. Mutta kyllä Pepe siihen lopulta tykästyi. Ja tykästyi itse asiassa aika kovaa, mutta Pepe on nyt 2-vuotias dänkki meemu, ja me toivotaan, että niitä vuosia tulee vielä monta lisää.